Moikka, terve. Joo, tässä on pelastamassa tätä teräketjua siitä edellisen videon akkuporakone terotukselta. Ja samalla huomasin, että mulla ei näitä ruuvipenkkiä ole, niin tässähän oli helkkari hyvä tämmönen ajatus, että tehdään tähän pölökkyyn viiltoja. Pistetään tämän, kylläpä kestää hyvin ja on hyvä viilata kaksinkäsi. Ei tätä mulle kukaan kertonut, että miten piti tämäkin keksiä. Mutta viilattaahan tämä terä kuntoon takaisin ja lähdetään kaatamaan puuta. All right.
melkein tuli veili, ei tullu. Tässä puussa on veilin mahdollisuus vielä pahemmin. Nyt on oikeesti kauttava tuonne päin, eikä tuonne koska. Siinä on meidän autokatos.
vielä yksi puu. Sitten me lähden hervolomalle. Kyllä tää on tosi raastavaa touhu. Huhhuh. Tosi paljon hermostuttaa nää puukaudet. Tää on yritetty. Yhden oksan löytää. Tuommoinen oksahaara, perkele. No, tää on nopeasti hoidettu.
käsiviispa vaan kuin vitusuolo ja pakko laittaa telineeseen. No niin. Kiitoksia kun mä oon katsoin loppuun asti. Tää oli aika hyvä. Ei mä nyt kun 2-3 kaadosta meni koivuun konkeloon. Mutta purettuna on ne ja nyt ei muuta kuin tekemään sitten pikkusia pölökkyjä niistä ja ruvetaan roijaamaan tuonne kentälle oottamaan halkassu. oli melkoinen savotta. Mitä opimme tästä? No, emme oppinut yhtään mitään, mutta jatketaan harjoituksia. Palataan. Moro!